tasapaino ja vartalon tukeminen. Asetu matolle konttausasentoon niin, että kädet ja jalat ovat noin 90 asteen kulmassa suhteessa selkään. Nosta käsi tai jalka vuorotellen ylös vaakatasoon. Aloita oikeasta kädestä. Nosta seuraavaksi vasen käsi, sitten vasen jalka ja päätä kierros nostamalla oikea jalka. Nosta kättä peukalo edellä. Nostaessasi jalkaa, vedä nilkkaa kevyesti koukkuun. Säilytä alaselän keskiasento koko liikesuorituksen ajan. Tee nostoja kummallakin kädellä ja jalalla vuorotellen yhteensä 6 kierrosta. Päätä liikesarja konttausasentoon. Siltanosto kyljellä. Asetu matolle vasemmalle kyljelle kyynärnojaan, polvet koukussa. Pidä vartalo ja polvet samassa linjassa, lonkat hieman takana koukussa. Työnnä vasenta kyynärvartta lattiaan, jolloin saat hyvän lapatuen. Aseta oikea kyynärvarsi poikittain alaselän taakse. Nosta lantio irti lattiasta, työnnä sitä kevyesti eteen ja ojenna lonkat suoriksi vartalon suuntaisesti. Pysy hetki yläasennossa ja laskeudu rauhallisesti alas. Toista nosto 6 kertaa. Kuudennen kerran jälkeen käänny toiselle kyljelle ja tee sama liike 6 kertaa oikealla kyljellä. Asetu lopuksi matolle selälleen ja vedä polvet koukkuun. Lantion nosto selin makuulla. Pysy matolla selällään, pidä polvet koukussa. Käsivarret lepäävät suorina vartalon vierellä, kämmenet kohti kattoa. Nosta lantio ylös kohti kattoa hartioiden ja jalkaterien varaan. Pidä vartalo mahdollisimman tukevana. Pysy yläasennossa parin sekunnin ajan ja laskeudu rauhallisesti alas. Kiinnitä noston aikana huomiota pään asentoon. Pidä niska pitkänä ja leuka kohti rintaa. Toista nosto 6 kertaa.
Rintarangan liikkuvuusharjoitus. Asetu matolle vasemmalle kyljelle ja vedä molemmat polvet koukkuun. Ojenna selkä suoraksi, niska pitkäksi ja vedä leuka kohti rintaa. Ojenna molemmat kädet vartalon eteen suoriksi. Lähde kiertämään yläselkää taaksepäin kohti lattia. Oikea käsi seuraa kiertoliikettä suorana kohti lattia. Pidä lantio paikallaan. Pysäytä liike loppuasentoon ja kierry rauhallisesti takaisin alkuasentoon. Säilytä alaselän ja niskan keskiasento koko liikkeen ajan. Toista liike 6 kertaa. Kuudennen kerran jälkeen käänny toiselle kyljelle ja tee sama liike oikealla kyljellä 6 kertaa. Mikäli liike sattuu selkään tai niskaan, kokeile tyynyä polvien välissä tai pään alla. Nouse lopuksi ylös ja aloita harjoituksen viimeinen liike. Keppikyykistys kahdella jalalla. Asetu leveään haara-asentoon. Vie keppi selän taakse pystyyn. Ota kepistä sopiva ote. Toinen käsi pään yläpuolella ja toinen lantion kohdalla. Keppi koskettaa takaraivoa, lapojen väliä ja ristiluuta. Aloita kyykistysliike koukistamalla lonkkia, jolloin vartalo kallistuu suorana eteenpäin. Jatka koukistamalla lonkkia ja polvia yhdessä alaspäin noin 90 astetta, nouse samaa reittiä ylös. Pidä polvet ja varpaat samassa linjassa, kun laskeudut alas ja nouset ylös. Säilytä alaselän keskiasento. Jos keppi pysyy koko kyykistyksen ajan kiinni ristiluussa, olet onnistunut keskiasennon hallinnassa. Tee 6 toistoa. Vaihda seuraavalla harjoituskerralla käsien paikkaa.